Tekniikka ratkaisee. Hae diplomi-insinööriksi. Riia haaveilee työstä peliteknologian parissa. Topias haluaa auttaa vaikeasti sairaita ja Hanna puolestaan toivoo, ei vähempää kuin voivansa pelastaa maailman. Diplomi-insinöörin koulutus auttaa heitä saavuttamaan unelmansa. Diplomi-insinööri tunnistaa ja ratkaisee ympärillämme olevia haasteita. Tekniikan alan yhteisessä DIA-yhteisvalinnassa valittavanasi on 10 hakukohteita. Haku DI-opiskelijaksi on helppoa. Voit saada opiskelupaikan joko suoraan ylioppilastodistuksella tai valintakokeella. Valintakokeeseen voivat osallistua ylioppilaiden lisäksi myös ammatillisen tutkinnon suorittaneet. Valintakoe on kaikissa yhteisvalinnan diplomi-insinööri-hakukohteissa sama, ja siihen voit osallistua millä tahansa koepaikkakunnalla riippumatta siitä, mihin haet. Lukion oppimäärään perustuva valintakoe testaa taitoja, jotka ovat tärkeitä tekniikan alan osaajille. Matematiikasta on 3 pakollista tehtävää. Toiset 3 tehtävää saat valita fysiikan, kemian tai tekniikan alan luovan ongelmanratkaisun kysymyksistä. Ongelmanratkaisutehtävät testaavat päättelykykyä, tekniikan alan aineistojen ymmärtämistä ja kriittistä ajattelua. Samalla kun mietit, minkälaisten haasteiden parissa haluat tulevaisuudessa työskennellä, käy tutustumassa DI-hakuun tarkemmin osoitteessa dia.fi.